Roso Jupe vai tänään pelataan Amnesia Custom Story Rise of Nightmares. Pelasin tästä tätä ihan vähän. Mitään säikytyskohtia ei vielä tullut, mutta tuo kuva meni jotenkin jouoksi. En tiedä, että kukaisko tämän appi tai jotakin vai ihan sama. Kokeillaan uudestaan, jos nyt näyttäisi vähän fiksummat. Missä täällä joku on? Kattele se. No oli se täällä. Saatanan lattia välillä alkaa, että ei ole näin. Mutta ovi kiinni vettä auki. Se on parempi laittaa kiinni. Kinderbokset. Messin juoksemisen. Toiseen suuntaan. Siellä se on risti. Sä tulos tänne. Tuosta sinne se ei. Vielä se näkyy ole. Oi vittu. Tää miekka morus. Miks mä sanon morus? Kaikki haluaa, että sitä morus. Ollakoon se.
pois. Sinne satana, mistä se morros. Varmaan. Mikäs niinkö tämmöstä satana ovesta siis? Vittu tää on vaikuttanut tyhjä. Siellä se on satana eläin. Siellä näyttää. Hei! Tähän mä ei vissiin sopi. Ei. Missä on seuraava? Tuolla joku voi. Hei, vittu, tää näyttää ihanalta. Näytti niin ikävältä. Pitääks mä näyttää jotakin? Niin, pitäishän me näitä kiskoskin. Ilmeisesti ei kannata kiskoa miten sattuu. Apuva! Saman kusipään.
Mihin se jäi? Se ei lähde mihinkään. Vittu se tänne sen. Aha, jatkuu jo. Tää ei vaan näytä kivalta. Saas nähdä. Ai! Mikä vitun paikka tämä on? Sometimes it takes sacrifice order to reach the freedom. Okei. Okay. Ten. Sama vitun käytävä. Tämä mun tosiaan tuli kaappiin vittu kerätä juossa. Vittu mä oksan se oli. Pee. Missä vitus mä nyt oon? Miks tossa se aloitus on? Tuonne. Aloin. Joo, tää oli niinku tämmönen. No. Ei nyt kovin kummonen, mutta toivottavasti tykkäsin. Tää. No. Palataan taas jonkun custom storyn tai jonkun muun, ihan muun pelin parissa. Sitten. Se on moro.